Tervetuloa hyvät kuuntelijat ja kuuntelijattaret Maksimi Liirinki podcastin pariin. Asiaa Suomi Driftingistä ja joskus yleensä myös asian vierestä. Isäntinä tänäkin iltana on Suomen väsyneen lähettäjä Tuukka Kukkonen ja Hautasen Jukka Stalker Racing-tiimin kuljettajana toimin. Molemmat varmasti tuttuja naamoja eri kilpailuista sun muista kinkereistä. Näinpä. Koska Tuukka se oli, koska sä aloittelit nämä drifting-touhut? No mä itse asiassa tarkistin tämän asian. Se oli kuule niinkin kauan aikaa sitten kuin 2015. Joo, sama aikaan kuin meikäläiselläkin. Joo. Että mihin hommissa aloitteli? No itse asiassa ihan ensimmäiset niin kuin tavallaan motorsport-hommathan lähti mulla jo, kun mulla on aikaisemmin ollut niitä BMW-merkkisiä henkilöautoja. Juu, tiedän, no, jatkeet sun muut. Kyllä. Ja silloin tuli käytyä näillä erinäisillä ratapäivillä. Ja se oli ihan siistiä hommaa, mutta sitten tavallaan vähän se BMW-innostus siitä laantu ja ei sitten tullut käytyä ratapäivillä, niin ajattelin, että jotain pitää keksiä. Siitä sitten sattumalta niin eräs ystäväpiiristä niin laittoi tuonne Pärstäpankkiin, eli Facebookiin ilmoituksen, että radalle.com-organisaatio tarvitsisi lisää tekijöitä tuonne staff-osastolle. Ja kyllä, siitä mä sitten nappasin itselleni tämäkin, että perhana lähdetään koittaa. Ja ensimmäinen tapahtuma, missä meikäläinen oli hommissa, oli Kemoran juhannus, jossa olin muun muassa lippupisteellä, mutta pääasiallinen tehtäväni koko tapahtuman aikana oli siivota vessoja. Se on kyllä ollut varmaan nastaa puuha. Se oli todella niin kuin mieltä ylentävää touhua, että kahteen miehen. Oliko se niin kuin sitä, mitä sä lähdit etsimään sieltä? Joo, kyllä siis se oli semmoinen niin kuin motorsport niin kuin unelmien täyttymys. Kyllä, siivota majamajoja. Joo. Vittu 3 päivää siellä. Joo. Ja mitä siitä? No siitä sitten tapahtuma tai 2 eteenpäin, niin mulle ilmoitettiin, että Tuukka, sä olet aputuomarina drifting-kisoissa. Mä sanoin, että jasso, mitäs mun pitää tehdä? Eli aputuomari on se kaveri, joka siellä radan varrella näkyy nostelemassa niitä lippuja. Eli sellainen clipping pointti, mitä tuomaristo ei näe niin kuin omasta sijainnistaan, niin sitä varten on aputuomari, joka katsoo, että kuinka läheltä sitä klippiä mennään. Ja jos mennään tarpeeksi läheltä, niin nousee 2 lippua, ja jos menee suht läheltä, niin 1 lippu, ja jos ei mene sinne päinkään, niin sitten ei nouse yhtään lippua. Kyllä vain. Ja siitä se on sitten hissuksiin lähtenyt. Ja vai perhana, olikohan se 2014 perä? Onko se ollut sitten sinä vuonna, just niin kuin sä aloitit, niin onko se toimittanut, ollut siis lähettäjä roolissa jo silloin? Kuinka nopea se lähettäjä juttu tuli? No sehän tuli sitten heti ihan kylmiltään, niin 2016 ensimmäinen kilpailu taisi olla Lapualla. Joo, se oli Lapualla. Taisi olla itse asiassa ensimmäiset sutikisat koskaan Lapualla. Mikähän kisa se sitten mahtoi olla? En yhtään muista. Ei niin kuin minkäänlaista muistikuvaa asiasta. Mutta olisiko ollut jotkut sitten Komin? Ei perhana, ettei se ollut kuule se ei ollut edes kilpailu, vaan se oli enemmän Shakedown. No kun semmoisen mä ehkä muistan, mutta siellä ei tainnut kyllä kauheasti porukkaa ollut. Kyllä se jonkun verran oli, mutta okei, mulla on huono muisti. Joo. Tai siis mulla on valikuva muisti, mulla saattaa mennä tapahtumat myös aavistuksessa. Joo, kyllä ne voi tässä vaiheessa mennä. Monet on menty läpi. No ei ole edes kauhean monta. No mutta kuitenkin, niin Lapuan kisat oli ensimmäinen. Mulla vaan ilmoitettiin, että sä oot lähettäjä. Mä sanoin, että mitä mun pitää tehdä? No sä lähetät näytöt radalle. Asia kunnossa. Sekä on ollut nastaa puuhaa.
No se oli joo oikein mukavaa hommaa. No jos ei olisi mukavaa, niin en mä siellä enää paskan tärkeänä lineupissa pyöriskelisi. Jos totta puhutaan, niin sä kyllä sovit sinne tosi hyvin. Niin, mä osaan käyttää molempia käsiä ja joo. Huitoa ja myöskin seistä. Niin, ja yleensäkin, kun tulee siihen viivalle, niin kun autosta katsoo, niin siinä on olevinaan sellainen järjestys yllä. Joo, se on erittäin, erittäin hyvin rakennettu kulissi. Kyllä. Mutta joo. Siinä on meikäläisen noin niin kuin nopeasti ja huonosti kerrottuna. Joo, itse kanssa aloittelin Pro 2. 2015 ajelemaan ja silloin ajettiin 6 osakilpailua sinä vuonna. Pro 2. Mä ajelin niistä 3. Siinähän innostui tosi kovasti sitten driftingistä ja se kärpänen puri oikein kunnolla. Sitten ajattelin vielä Nest Drifting ja Kokkolan Venetsia Drifting siihen lisäksi. Sitten pidettiin välivuosia, rakennettiin autoja 2016, käytiinkö yksi kisa testaamassa. Ja sekään ei kauhean hääppöisesti siinä mennyt sitten tekniikkamurheita. Ja 2017 suoraan SM-sarjahan vaan, ihan sen takia vaan, että siellä oli paljon osanottajia, halusi kilpailemaan kaikkien kanssa ja 2007 kokonaisuudessaan meni auton kanssa taistelle. Siinä oli paljon kaikenlaista murhetta. Ja muistanko mä, Jukka, väärin, vai olisiko siinä mennyt ainakin yksi kone? No, 2017. Yksi kone siinä meni ja sitten meni kaksi vaihdelaatikkoa. No niin. No sehän on taas tietty joillekin kuljettajille niin yhden kisan salto, että jos sä oot yhden kauden aikana mennyt yksi kone ja pari vaihdelaatikkoa, niin sehän on mun mielestä mennyt aika hyvin. No niin, ei tarvitsisi kyllä näillä budjeteilla mennä yhtä. Sen varmaan jokainen kuljettaja enemmän tai vähemmän allekirjoittaa, että jos ei autot menisi rikki, kun ei ole koskaan ihan happoja. Näinpä. Sitten se kone oli siinä se suurin murhe kumminkin. Se nyt sitten saatiin, kun paineita laskettiin, niin saatiin se korjaantumaan sillä. Ja nyt tässä on 2018 kausi vedetty sitten ihan sujuvasti. Tulosta nyt ei ole vielä tullut, mutta kumminkin mukavaa ollut ja kiva on ollut muiden kanssa kilpailu. Tosi nastaa homma. No niin, sehän riittää. Jukka, koska tämä podcast on sun idea, niin kerro vähän. Sä vaan lähinnä niin kuin värvästit mut tähän hommaan mukaan. Niin. Joo, Tuukassa on tuota asennetta, niin se on tullut vähän vilikultua siinä sivusilmällä sitten, että kenestä olisi niin kuin juontajaksi tässä aineesta. Musta todennäköisesti nyt ei ole tähän hommaan, että mun tilalle johonakin vaiheessa katsotaan sitten toinen juontaja ja mä siirryn niin kuin kuuntelijaksi. Mutta ihan Maximum Driftcasti on tullut paljon kuunneltua ja siltä pohjalta sitten lähtenyt miettimään, että tällaista pitää saada Suomi Driftin kentällekin. Ja niin. Ja kaikki yhtäläisyydet nimen osalta Maximum Driftcastiin niin on täysin sattumanvaraisia. Ei, on. Kaikki on täysin sattumanvaraista. Tuo liirinki tuli, mä en tiedä mihin yhteydessä tuo Laukkasen Teppo tuonne Driftin kuskit hommahan kirjoitti. Se mainitti vaan sanan liirinki. Se kuulosti tosi hauskalta vertauskuvalta driftingistä. Mulla tuli liiringistä mieleen liirinki. Se on vähän niin kuin sellaista parkkipaikka driftingiä. Liirinki. Ehkäpä. Sitten siihen suuntaahan tällä kaudellahan on ollut tosi paljon näitä. Leikkimielisesti sanottuja parkkipaikkakilpailuja, mutta siis katuratoja, hitaita ja teknisiä ratoja. Te ei ole päässyt älä pidemmälle, että tarvinnut edes haaveilla vaihtavansa. Niin, kyllä. Joo, jokkuraadat on ollut vähän turhankin hitaita, mutta
toivottavasti me tässä ohjelmassa nyt päästään haastattelemaan justiin niitä kuljettajia ja kisajärjestäjiä, joiden mielestä tämä on ongelma, että meillä on hitaita ratoja, että niistä pitäisi saada vauhdikkaampia ja mitä kaikkia. Niin, eli tarkoitus on vähän niin kuin tuoda yleisen ja tavallaan niin kuin kaikkien asiasta kiinnostuneiden tietoon niin kuin eri kuljettajien, järjestäjien, niin tapahtumajärjestäjien ja toimihenkilöiden sun muiden niin kuin mielipiteitä, että miten he itse haluaisi hommaa viedä eteenpäin. Niin, ja mitenkä kukakin on tähän tämän lajiin pariin tullut ja niin. Missä vaiheessa se alamäki on niin sanotusti alkanut? Näin justiin. Vai otetaan, mistä? Joo, sano vaan. Otetaanko ensimmäinen, meidän ihka ensimmäinen vieras sisään? No otetaan, ilomieli. Jos meillä olisi isompi editointibudjetti, niin me laitettaisiin tämä nyt helvetin iso semmoinen uploadiraita, mutta sä voit lisää se tänne semmoinen hirveä uploadiraita. Joo, kyllä. Uhu! Terve. Joo. Noin, hyvä. Tervetuloa lähetykseen Jaakko Haukka, a.k.a. Jack Hawk, a.k.a. Japani Jaakko, a.k.a. Jaakko San. No moro. Terve. Mitä miehet? Mitäs tässä? Minkä näin tässä sohvalla mukavasti istuskelee ja kuulokkeet päässä. Koita kuulostaa siltä, että mä tietäisin jostain jotain. Noniin, sama meno. Hyvä. En siis mä en edes väitä, että mä tiedän mistään mitään. Niin. Se on tärkeä, että rehellisyys maan perin, niin kuin sanotaan. Aloitetaanko tuolta Venetsia driftingistä? Jaakonkin sinne vissiin piti tulla ja tulikin, mutta... Joo, tuli käytiin. Siinä autonkin bongasi, mutta se oli trailerilla parkkipaikka. Joo, se oli tällainen tarina taas. Tuossa päivä ennen lähtöä, torstaina sain auton hyvin iskuun käymään nätisti ja läksin tuossa kylätielle vähän testaamaan ja sellainen tunnin verran siinä paukut ja rajoitit vasten sitä ja ei mitään ongelmaa ja ei muuta kuin pelit pakettiin ja sitten lähdettiin, että mennäänpä Lapualle säätään vähän alusta ennen kuin mennään kisoihin ajamaan pitkästä aikaa ja no Lapualle päästiin ja alustat säädettiin sinne päin niin kuin aina silmällä, ei sen tarkemminkaan niitä ole ikinä säädetty. Ja sitten siitä kun läksin radalla, niin 20 metriä siihen sammu ihan niin kuin 2000 järjestä ilman mitään ääntä, ei minkäänlaista. Ja sitten siinä pitkän aikaa etittiin vikaa siinä ja sitten jossain kohtaa Määttälän Niko ja hän laittoi viestiä Hampäin Henkka, että tuu tänne Kokkolaan vaan ja selvitää täällä vikaa. Ja no, siinähän sitä illalla selvitettiin ja puristuspainemittari kun saatiin käteen, niin 3 par puristeet joka pytyssä. Nonne. Ja sullakaan ei ole mikään lyhyt matka kummiskaan Lapualla toteaa, että tämä on tilanne. Joo, ei täältä ole lyhyt matka minnekään, että se on 6 tuntia suuntaansa. Joo, iva homma. No niin. Semmoinen se Venet. Itsehän olin siellä lineupissa, kuten varmaan kaikki huomasivat. Olin siellä taas paskan tärkeänä heilumassa. Mm. Jukka oli ratin takana veivaamassa. Näin on. Ja mä olin varikolla Henkan mukana. No niin, sä olit siellä niin kuin... Se meni ihan mukavasti kisa niinkin. No kyllä, eikä siinä. Vähän jotakin aikatauluongelmia siinä oli. Pientähän siinä, ainahan niissä pientä on. Juu, pientä. Mutta kyllähän se tietää, että kun on niin kuin 33 kuljettajaa ja ajetaan täys 3-2 kaavio, niin kyllähän siinä nyt aikaa menee. Menee. Kyllä. Varsinkin, jos siellä joku leipoo itsensä sinne betoniin tai jotain muuta, niin kyllähän siinä väkisinkin aikataulut vähän venähtää, mutta... Ei se mitään. Kisat oli kivat. Keli suosi kerrankin.
Niin. Keli oli kyllä kovalla. Oli. Loppuillasta rupesi olemaan vähän vilakka, mutta se ei haittaa. Turo Taylorin puku lämmitti mukavasti. Lämmin oli saunassakin kisan jälkeen. Niin mitäs sinne saunahan kuuluu? Ketä kaikkia siellä oli? No siellä on kaikki melkein. Mäkin siinä pyörähdin siinä jatkopaikalla, kävin vähän syömässä sitä perhanaa hyvää, mitähän se oli, maksaa sienikastiketta ja oliko siinä sitten jotain kermaperunoita, oli piru hyvää oli, mutta saunaan ei jaksanut enää lähteä, että kyllä siinä 10 tuntia, kun on seisoskellut siinä lineupissa, niin jalat on sen verran kipeät, että tekee vaan meni vetää pötkölleen. Joo. Sulla ei olisi mitään penkkiä siinä, mihin sä voisit välillä levähtää. Onko koskaan hankkinut? Ei sitä tarvitse vissi. Käsäännön välillä on käynyt mielessä, että voisiko laittaa jonkun jakkaran siihen, mutta ei sitä koskaan sitten enää muista. Se voisi näyttää tosi hölmölle. Niin. Aina ei ole laiskemmalta. vetojen välissä siinä aina lepola. Tai lähettää siitä. Mun kunnon semmoinen, että nojatuoli ja sieltä vaan huitoo äijät liikkeelle. Niin. Ei sekä tarvitse nähdä, mutta... Toki hei, siis joku haluaa mulle, jos joku kuulee, josta haluaa sponsoroida mulle Lepolassen sen line-upiin, niin ei muuta kuin. Saattaa toimittaa. Mutta Jaakko. No? Mua ainakin kiinnostaa, että mistä kaikki sai alkuunsa? Mikä sai sut niin kuin tähän riftingille? No ihan kaikki. Käy Japaniassa. Japaniassa oot käynyt ja ilmeisesti oot harrastanut aika kauan, mutta kerro vähän. Niin, kerro vähän taustaa ja hauskoja tarinoita. No joo. Ihan kaikkihan lähti liikkeelle Initial D-animesta joskus 2000 vuoden alkupuolella tai 99 lopulla. Ja siitä se koko ajan sitten on kovaa vauhtia kasvoi ja helvetin hankala löytää. Keskeyttää hetkeksi. Kuinka vanha sä oot? 32-vuotias. 33 tänä vuonna. Kyllä. 2 vuotta vanhempi minua. Joo, minä olen 31. Vuoden vanhempi. Mä saan aina laskea. 2. Joo, 2 vuotta. Tärkeitä yksityiskohtia. Joo, eli Initial D anime-sarjasta lähti. Tässä on, ajetaan sillä AE86 Hachiroku, mikä vehje nyt onkaan, ja se ajaa kilpaa siellä mutkateillä. Muita kuljettajista, joo. Jotakin mä oon tästä nähnyt. Mä en ole nähnyt mitään muuta kuin sen live action elokuvan. Mä en ole sitä itse piirrossarjaa, en ole nähnyt. Mä oon nähnyt vaan se elokuva, mutta se elokuva on kyllä hyvä. Mun mielestä se kuuluu jokaisen sutipään niin kuin yleissivistykseen, on vähintään katsoa se elokuva. No sä linkkaat sen mulle sitten. Eiköhän se jostain Netflixistä se ainakin löytyy. Okei. Ainakin on löytynyt, en tiedä onko poistunut sitten, mutta sieltä mä sen itse pakoilin. Jaakko, jatka vaan, eli siitä. Siitä se lähti. Sitten mä tuli itselle ajokortit ja kavereille, jota takavetoautoja tuli, oppeleita ja mersuja, ja niillä talvella lintassa sitten. Ja sitten yksi kaveri osti 2006 vuonna Nissan 200SX. Oi. Ja kyllä, siitä se oli menoa. Sitten se oli menoa. Sitten tajusin, että voi olla hienoja autoja, millä voi kuivallakin kunnolla suditella muutakin kuin paskarinkiä. Ja se tuntui kestävänkin. Niin. Sen jälkeen, mitähän siinä olisi mennyt, vajaa vuoden päivät, niin ostin itselle 2007 Nissan 180SX PlaySpeediltä. Ja siihen tähän se sitten alkoi. 2007 eteenpäin on tullut ajettua silleen satunnaisesti. Sähän olet niin kuin vuodessa. Sähän olet niin kuin tavallaan niin kuin lähes veteraani kategoriaan, ei iän, mutta se tavallaan ajouran ajamisen puolesta. Joo, kyllä se ajaminenkin näyttää ihan veteraanitasolta. Joo. Mitä, onko
Oliko koskaan vaikeuksissa virkavallan kanssa näiden sutihommien? Koska mä oletan, että sä et ole pelkästään käynyt ratapäivillä, vaan nuorempana on tarvinnut näyttää vähän kylän pojille, että kuka vetää koviten kahvassa. No, yhden kerran Maijan kyytiin päätyi, mutta ei siinäkään sen enempää tullut. Et puhumalla selvittiin. No, hyvä, että on noin retoriset lahjat on hallussa, mutta tuosta vaiheesta vielä niinku selvitään puhumalla. Ja sitten myöhemmin alkanut vähän ymmärtää, että sitä voi vähän, jos saa tuolla syrjässä ja yhdessä välissä, kun oli yhdessä työmaassa, niin aika yövuoron jälkeen kun tuli, niin mulla on tuollainen Mark 81, JTX 81, niin siellä tuolla kotitien lähellä oli aika hyviä mutkia, missä joka aamu sai vetää kunnon entryä sinne ja palkkaa muiden mieliä, niin saattanut joskus livahtaa sellaista, mutta... No kyllähän se ymmärtää, että yöllä aamu varhaisella, niin ihan vuodenajasta riippumatta siinä saattaa olla mustaa jäätä siinä, siinä entrymutkassa. Että se saattaa, tai sitten voi olla vaikka edelleen vuodenajasta riippumatta lunta kengän pohjassa, että se saattaa vaan lipsahtaa siitä kytkimeltä ihan äkkiarvaamatta lähes pomminomaisesti pois. Onko sattunut mitään isompia haaveria? Mulla tulee yksi Artukainen. Ei, mutta tarkoitan ihan niin kuin tieliikenteessä. Että ei ole ikinä. Ei ole siellä. Ei minkäänlaista ole ikinä sattunut. Joo. Et aina vaan koittaa nykyään. Eihän nykyään sellaista ajalla. Mutta siis joskus katsella vähän rauhallisempia seutuja. Kyllä. Joo. Mites mikä sai sut sitten tavallaan, onko tämä nyt sitten tämä Nissani, mikä sulla nyt on, niin onko tämä juurikin se sama, minkä sä ostit silloin 2007? Ei joo. Mä ostin, sanotaan nyt, että 2009 mä ostin Muumi Juha Vehviläiseltä ihan tyhjän 180 SX korin, kun ajattelin, että sehän on paljon halvempaa tehdä tuollaisesta tyhjästä korista ja saa oman auton. Sitten näillä tuloilla, kun sitä veivasi 3-4 vuotta kasaan niin, ja ajeli sillä toisella, niin kyllä sitten voi todeta, että ostakaa ihmiset valmis auto, jos on vähänkään tyhjempä lompakko. Okei. Okay. Missä vaiheessa sitä projektia sä huomasit, että ehkä olisi sittenkin kannattanut ostaa valmis, tai edes puoli valmis? Kyllä se jossain kohtaa, kun muutama vuosi oli mennyt ja ekanahan oli suunnitelmia, että laitan J-Jetan sinne ja no kato perkele, tuossahan SR halvalla, että sehän on hyvä kone ja se on hyväksi todettu jo. Ja... Me palataan tähän. Tähän me palataan vielä. Sitten tuon pikkuhiljaa tajunnut sen, että ei vittu olisi kannattanut toivoa ostaa. olis kannattanut hommata valmis. Saanko kysyä yhtään, minkälaisia hintoja sun rakentamisessa liikkuu? Ei ole mikään pakko sanoa, mutta jos haluaa kertoa. Se on, sanotaan, että varmaan jossain, mitä on kaikkineen mennyt, sanotaan näitä osia ostettu ja muita näiden vuosien aikana. Sanotaan, että niin. On skaalu 2012, eikä kerran autoliikkeen tai 13 toi, niin siinä 30 pintaa. Niin kaikille kilpuria haluaville, eli jos ostat itse, niin varaudu, että se on 30 sitten sileen. Niin, no siis rakentaahan pystyy monella eri tavalla, mutta sä oot kyllä kunnioitettavasti saanut sitä rahaa menemään, ja siinä on mennyt monta vuottakin kyllä. Kyllä, siinä on se on. Vuosittain aina jotain parannettu, että koko ajan koittaa saada vaan kestävämpää ja sellaista, että oman oloinen, sellainen, mistä tykkää, pikkuhiljaa päivitellyt jotain. No on se kyllä, ihan rehellisesti sanottuna, on se kyllä sun näköinen auto, todellakin. Mä en tiedä, oliko toi vittuilova kohteliaisuus, no, mutta niin, auto on kyllä, varsinkin tällä nykyisellä kuosilla, tai eikö se viime vuonna ollut jo tällä kuosilla? Joo, kyllä. Joo, todennäköisesti taas. Meikäläinen tykkää. Kyllä meikä tykkää. Se on siistin näköinen. Niin onkin. Mäkin tykkään. Mä en, mä, en, mä, en ollut,
mä en ollut niin iso fani, sanotaan suoraan, mä en ollut niin iso fani sen, sitä edellisen värimaailman kanssa. Mutta tämä 2017 ja tämän vuoden, niin se on kyllä, se on hieno. Se on hieno. Se on todellakin. Sä oot saanut sinä autoa sitten kasaan. Koska oli sulla niinku ensimmäinen kilpailu? Kuinka sä ylipäätään sä kilpailemisen pariin pääsit? Sanotaan, että 2013 saattoi olla joku Radalecom-kilpailu. Ja se oli ihan tässä katastrofi. Auto oli ihan paska. Aivan. Siis tuo on jotakin niin käsittämätöntä, että laitetaan monta vuotta autoa ja sitten päästään toteamaan radalle just tuo. Niinpä se. Niin ja sitten kun on kuitenkin on hommattu ajovarusteet ja on maksettu lisenssit ja on maksettu osallistumismaksut ja on haalittu mekaanikot ja kaikki on, nyt lähdetään ajaa kisaa ja tämä auto, ei tämä on ihan paska tämä auto. Ja se varmaan miestä syy. Joo, kyllä se vitutti. Jos rehellisiä ollaan. Mutta minkälaista vikaa siinä sitten niin kuin oli? Mikä oli kaikki iso? Ohjauksen kanssa on ollut paljon kaikkea. Ei ole ollut mieleen oikein. Ja sen kanssa on sitten tehty monta vuotta kaikennäköistä temppuilua. Ja nyt se alkaa olla sellainen oman mieleen, että sitä voi just paiskoa niin kuin haluaa. Mm. Kaikkihan tämä nyt on, sanotaan, että on tässä nyt jo 3 vuotta. 3 vuotta sitten sai aika hyvää iskua. Oli silloin oltiin Japanissa keväällä ja meillä on sinne ostettu 90 Chaseri. Sillä kun siellä tahko viikon ja mä tulin tänne ajamaan Nissaniin, ehkä 2014, tulin ajamaan Nissanin tänne. Vittu, siis se oli niin kova pettymys ajaa sillä Nissanilla, vittu, mikä pitäisi olla 100 kertaa parempi auto kuin sen vakio Chaseri siellä Japanissa. Siis se oli niin paska ajaa, että mä tiedän mitään mikä oli paska. Ja sitten kun se saatiin talliin siitä ja mä istuin siinä 1 kuukauden päivät varmaan keulan luona ja nostelin tunkilla ilman jousia keulaa ylöspäin, pyörittelin alustaosia ja leikkasin ja hitsattiin kaverin kanssa Kortelaisen Sampan. On kova hitsausäijä sen kanssa. Joo, mä seuraan sitä tuolla Instagramissa, niin sehän on ihan kuule piin kova ammattihitsari. No, kyllä, senkaan on. Terveisiä. Paljon hitsauksia, kyllä. Ja sitten siinä kun siinä istuttiin, niin sen jälkeen se on ollutkin hyvä. Että kyllä se kannattaa. Kerro vähän lisää näistä sun Japanian reissuista. Mulla on itsellä ollut aina niin kuin, tavallaan tuolla mun henkisellä bucket listillä, että pääsis käymään vähän yytsiin meininkiä. Ikinä ei ole, joko se sieltä, jos puhutaan esimerkiksi tätä KBC JDM Tourista. Joko se on tullut liian silmille, tai sitten ei ole joutunut vaan katsoa lompakko, tai painaa lompakko ottaa, että eipä mulla muuten varaa lähteäkään. Kerro vähän. Halpaa lähtiä sen. Joo. Koska olet ollut niin kuin ensimmäisen kerran, ja ylipäätänsä niin kuin, mistä on tullut idea lähteä sinne? Kyllä se. Kaikki todennäköisesti on lähtenä alkuja siitä Initial D:stä, että Japaniin pitäisi päästä katsomaan. Ja sitten kun tässä on nämä ajat kehittynyt, on YouTubet ja kaikki on tullut ja löytänyt video-option filmiä ja ajatellut sille, että vittu, että Japani on kyllä päästävä. Ja sitten joskus, se oli ehkä 2010 keväällä, kun Vehviläisen Mikko laittoi sinne, että kerätään jotain porukkaa just tuohon niin kuin KBC-karageen Japanin matkalle. Mä ajattelin, että vittu, että tonne kyllä olisi siisti lähteä. Ja sitten, että ei saatana, ei millään saa rahoja kasaa silleen keväällä. Ja sitten katsoin, että jotain kesän aikaa se oli, niin sieltä tuli Mikko laittoi uudestaan, että syksyllä. Ja sitten mä olin silleen, että ei vittu, että nyt on pakko lähteä, että kaikki rahat säästöön vaan. Ja sittenhän niitä lähettiinkin syksyllä Japaniin. Ja ei kyllä, se reissu ei kaduta pätkääkään, että aivan huippureissu on ollut. Eli suosittelet kaikille. Kyllä mä suosittelen. Sanotaan, että siihen on nyt niin paljon jo tehty kaikkea työtä sen eteen Mikkon kanssa ja muutenkin pohjatyötä, että se ei ole helppo maa yksin lähteä matkustamaan. Siellä ei ole silleen helppo löytää mihinkään ihan sattumanvaraisesti, että siinä on paljon pohjatyötä alla nyt Mikon toimesta jo, että
siellä onnistuin reissu sille, että näkee just niitä kaikkia Nismon tehtaita ja kaikki episun matkoja ja autohommat on kunnossa sen puolesta ja muut, niin kyllä mä suosin. Eli käykää, käykää kaikki, ketä kiinnostaa, keillä on fyrkkaa, niin Facebookista katsomassa KBC, mikä se on, KBC? KBC IDM Tours. Löytyy sellainen tapahtuma, löytyy, siellä on aika kovaa nimeä matkanjärjestäjänä, siellä on, eikö siellä Vehviläinen ole, ja sitten on Vaasan pieni suuri mies Haanpää ja Amerikan Jussi Rintanen olisi siellä nyt niin kuin matkanjärjestäjänä, jos en ihan väärin muista. On ollut Haanpään Henkaa mä tavasin, ja Rintasen kanssakin on ollut samaan aikaan siellä Japanin matkalla, että Henkan on tavannut ekan kerran silloin näin henkilökohtaisesti enemmänkin, 2010, eka oli Japanin matkalla, ja hemmetin hyviä kavereita on tullut siitä lasti. Joo, kyllä. Ja siis, joo, kyllä sinne pitäisi ihan ehdottomasti päästä, että kai se pitää vaan pistää leukarintaa ja rahaa säästöön. Että. Minkä hintainen ja minkä pituinen reissu tuo sitten on? Nyt nämä nykymatkat taitaa olla sitä 2500 sitä luokkaa plus miinus jokunen satanen, että se on kolmen viikon matka, että siinä on viikko sitten, yleensä on ollut, mitä mä oon ollut, että lennetään vaikka Nagoyaan, sitten sieltä lähdetään menemään pohjoista kohti, ja siinä menee viikon verran pohjoiseen kohti, mitä on ajellut rauhakseen kaikki paikat läpi siitä, ja Nagoyan lähellä kaikki meihanit ja tällaiset radat, mitä siinä nyt on, Suzukat ja muut. Joo. Siitä ylöspäin Fukushimaan, tänne kuuluisaan paikkaan, missä on ydinvoimalat kusessa, tai ainakin sinne Ebisuun. Ebisu on siellä, ja sitten siellä on viikko työnnetty sukkasyylärissä autoilla, mitä on siellä. Ja Jaakko. Eli siellä niinku pääsee ajamaan itsekin. Kyllä. Jaakko, tähän 2,5 tonniin on laskettu mukaan ja tämä sukkasyylärissä vetäminen. Ei ole. 2,5 tonnin sisältyy lennot ja hotellit ja mitäs muuta sinne tulee. Niin, lennot ja hotellit, lennot ja majoitukset ja lennot ilmeisesti ja majoitukset. Nämä vuokra-autot. Juu, vuokra-auto on ollut ilmeisesti. Kyllä. Tietullit ja ruuhat omasta bussista. Kun haluaa pitää hauskaa siellä ajamalla, niin paljonko se tuo vielä siihen omaa ekstraa? No mä en nyt osaa varmaksi sanoa, että mitä on niin kuin halvimmat autot. Mitä no hei, tämän nyt sillä lailla haattu. Jos sä ostat auton, niin sanotaan, että 3-4 tonnia saa sellaisen auton, millä sä ajat viikon ja myyt vaikka pois, niin saat samat suunnilleen takaisin. Minkä se kannattaa tehdä? No se on yksi vaihtoehto. Tai sitten jos ostaa ja haluaa vähän pitempään aikaisen auton, niin kuin meillä on siellä säästössä ja Mikolla on säästösautoja, niin siellä saa jättää autot säästöön ja se maksaa noin, tai se on 5000 jeniä kuussa, mitä maksaa sen säilytys siellä. Eli se on vuodessa noin 500 € vähän alle. 3-4,5 tai sitä luokkaa. No ei ole paha hinta kyllä niin kuin tavallaan autosäilytyksestä. Joo, ei se. Siellä säilössä sitten hyvin? No viime vuonna, kun se oli, on ollut varkaita, että jotain moottoriohjauksia tällaisiin on vienyt ekuja paikaltaan, mutta ei kai siellä keskellä vuotta kukaan mitään isoa pysty viemään. Joo. Niin, no sieltä ei sillä tavalla autot ei lähde kävelemään sieltä vuorelta. Joo, ei. Se jotakin tuosta pikkusta kummista. Joo, sepä se. Ja sitten just, että mä voisin suositella sitä kyllä ihan kaikille kuskeille. Että se on se ajomäärä, mitä sulla tulee viikon aikana, se on ihan tajuton siihen näin, mitä sä ajaisit ikinä täällä. Mm. Että sanotaan, että se on joka päivä 8-5 auki. Ja viikonloppuna se Driftmatsuri-festivaali aina sovittu silleen, satutettu sinne, että siellä saa ajaa yötä päivää. Niin. Yötä päivää? Niin. Se on siinä tulee niitä kierroksia, niitä tulee ihan tajuton määrä. Ei ihan varmasti. Miten siellä sitten, siellä on ilmeisesti joku paikallinen rengasmyyjä, joka sitten kauppaa renkaita huokeaan hintaan.
Joo, siellä on sellainen Power Vehicles, Andy Gray, joka on aina Formula D-täkin, niin se pyörittää siellä Episun sisällä tällaista kauppaa, mikä Andy kautta hoituu autot ja kaikki muutkin sinne. Että. Andy Gray, eikö se, nykyään, eikö se nyt aja tuota, sitä Formula D Japania? Formula kyllä. Japania. Joo. Juu. Sen verran, mitä mä oon niitä osakilpailuja tällä, sehän pärjääkin siellä aika hyvin vielä. Tosi hyvin. Joo, viime vuoden mestarissa taitaa olla. Joo, näinhän se taisi olla. Ja Mad Mike Widettikin ajaa. Kyllä, se on sitä, varmaan Grayn pahin vastustajakin siellä. Joo, kyllä ne hyvin syöttää. Mutta siis suosittelet jokaiselle sutipäälle ja kuljettajalle ja kaikki, ketkä tykkää riftingistä. Kyllä se on, ja se on selle hyvä kasvatuspaikka monelle, että jos vähänkään aristaa betoniseinät tai vuoren rinteet putoaminen autolla, niin ja muuta kuin sinne vaan viikoksi, niin ei enää sen jälkeen pelota mikään. No Suomessa nyt harvemmin pudotaan vuorenrinteeltä alas, mutta kyllä meiltäkin tätä betonirännejä aina silloin tällä löytyy. Joo, kyllä nyt nykyään on. Pesämäki taitaa olla ainut rata, mihin on oikein betoni. Onko muita? Onhan niitä varmaan. Mutta Pesämäki nyt tuli vain ekana mieleen. Joo, ja tietysti onhan näin tietysti. Ja tietysti olihan meillä Seinäjoella oli betonia, mutta se nyt oli niin hidas rata, että joo. Ei hirveästi vaikuttanut. Venetsiassa, Venetsia Riftingissä, siellä taisi muutamakin kuljettaja käydä tekemässä tuttavuutta betoniseinän kanssa. Joo, kyllä itsellä ainakin takavalo sinne jäi. Joo, kyllä siellä lähti valoja ja takakulmaa ja pihla vaan lyhensi vähän pontiakki vähän enemmänkin. Kuin mitä siinä tapahtui? Mä haluan kyllä kuulla se. Se varmaan vaan otti ja lipsahti vähän leveäksi. Ihan samalla tavalla kuin 2015 tuolla Bigernikissä jo metsifinaalissa. Tuli saman tien päättäkki sinne, kun se tuli. Se oli kyllä hyvä katseltava. Sitten vielä kun ne tunaro otti siinä Peltolan kanssa. Joo, se otti vähän kovennettua se auto kyllä sillä reissulla. No kyllä. Kyllä, se on joo. Mites mihkäs me jäätiin? Ei päästä paljon siitä sun, sä oot Suomessa ruvennut ajamaan kisaa, niin kuinka se nyt on lähtenyt? Jatketaanpa siitä. Sehän on lähtenyt just silleen niin kuin oma tasokin, että ei kovin hyvin. Että nyt on, sanotaan, että ei oikein ikinä ole iskenyt kilpailujen ajaminen. Mä oon sellainen, että mä haluan vaan ajaa, että ei mua kiinnosta, miten se menee ja kunhan on hauskaa koko ajan. Kilpailussa tuntuu aina tökkivän sen, kun se saa ajaa niin helvetin vähän siihen aikaan nähen. Niin näin se on. Ajaa todella paljon enemmän. Kyllä. Näinhän se on aina, että kilpailut on kilpailu, että siellä ajetaan se tietty määrä. Ja sulla on lajitteluissa 2 tai 3 vetoa. Ja sitten tietysti mitä pidemmälle pääsee kaaviossa, niin sitä enemmän saa ajaa. Mutta kyllä. Ei siinä, niin kuin, jos minuuttia rupeaa laskemaan, niin siinä ei vaikka finaaliin asti vetää, niin siinä ei montaa minuuttia penkkiaikaa tule. Ei siinä tulekaan, juu. Ei tule, ei ole. Kuuluu lajin luonteeseen. Kyllä. Niin, kyllä se on ihan, ei, jos kilpailuvietti on kova. Niin. Tai siis kyllähän istuma-aikaa tulee, jos lasketaan se, kun sä odotat siellä lineupissa omaa vuoroa. Se, että sä irtoat entrystä sisään ja tuut maaliviivasta sisään, niin niin ajoaikaa ei tule ihan hirveästi, mutta kyllä niin kuin seat timea tulee ainakin ohjaamo tutuksi. Niin on. Oppii näpyttelee rattia ja kaikkea muuta. Niin. Käy mua välillä oikein tekee, käy oikein sääliksi kuskeja, kun siellä pitää olla täydet puvut ja kypärät ja kaikki päässä. Ja ulkona on joku 26 lämmintä ja Itse vetää siellä shortseissa ja ilman kenkiä hihattomassa ja hikoilee, kun pieni porsas katsoo, kun siellä on jätkät kypärät päässä ja haalareissa. Niin itselläkään varmaan kuuma on. Siinä vielä pitäisi keskittyä siihen, mitä on lähdössä tekemään, kun tukka lähettää. Niin pitää olla sitten skarppina niin avassa, kun tullaan viivalle. Niin. Ei ole Suomeen, ei ole vielä rantautunut tämä, mitä mä oon itse tuolla Formula Driftin puolella nähnyt, nämä cool suitit, nämä vesikiertopaidat ja
Joo, ei ole varmaan kovin paljon tarvetta. Tällaista kesää ei kovin usein ole, niin kuin nyt on. Ei, jos kerta kymmenes vuodessa on tällainen kesä, niin ehkä ei ole validia santsata sellaiseen monen sadan euron vesikiertopaitaan. Joo. Sä niin vartihikoilet siinä autossa. Niin. Kyllä minä ainakin sen kestän vielä. Toistaiseksi. Niin. Just ja just. Mutta mitäs Jaakolla on tämä kausi mennyt? Tämä on mennyt tosi hyvin. Yhtä hyvin kuin tämä Kokkolan kisan meneminen. Helvetin hyvin meni. Arto Kaisen, olen sun auton nähnyt viimeksi. Joo, siellä se oli. Kintrainerilla. Joo, Arto Kaisiin lähdettiin ja taas piti kaiken pelaa ja kytkin siinä ranas koko päivän. Ja ei sitä ajamisesta tullut mitään, kun ei se toiminut auto yhtään. Ja kärrylle ajaa ja sitten vähän samanlainen kuin Lapualle, että siitä se sammu vaan ja kaikki venttiilit kierros. Nonne. Onko niille löytynyt mitään selitystä? Siihen ketjun kiristin oli ainakin hajonnut, että se oli niin kuin ensimmäisen hajoamisen syy. Ja nyt jos on venttiilit kierros, niin en kyllä tiedä yhtä, että mikä on syy. Okei, olisiko siinä tarpeeksi taustatietoa Jack Hawkista? Sellaisen hauskan tarinan ensimmäisen kerran, kun mä otin kontaktia, enkä nyt sillä tavalla kontaktia, vaan siis olin tavallaan yhteydessä tuo Jaakkoon, niin se oli Netsi-kisoissa Pesämäellä. Ja mä ihmettelin, että miten voi kaveri, siis mulle siis Jaakko, mä en tiedä minkälainen sä oot sitten himassa, että onko se niin kuin kipsiseinät tänne reikiä, kun hakataan niin kuin päätä seinään, nyrkkiä seinään, mutta siis mikään ei harmita. Vehkeet on paskana, niin sä oot aina rauhallinen ja lepponen. Kyllä. Se on aina jees. Et mitä ikinä sä vedätkään, niin anna mulle niitä samoja nappeja. Koska Pesämäellä Netskisas, ensimmäiset Netskisat, mä olin siellä perjantai-iltana niin varikkopäällikkönä tai varikkovastaavana, niin siinä sitten sen enempää pureutumatta, ettei mene ihan herjaamisen puolelle, niin jouduin siirtämään ja haukan varikkoa 3 kertaa. Oho. Niin. Jaakko oli aina, että joo, ei mitään, hän siirtää. Ja aina vaan kamat kasaa, varikko siirtyy. Ja sitten taas, ei, sori, et sä voi olla tässäkään. Okei, ei mitään. Ja sitten vielä 3. kerran joutuu, että tulee hattu kourassa, että hei, sori, tämä ei ole musta kiinni ollenkaan, mutta voitko siirtyä tohon? No sitten selvä homma. Niin ei niinku, kyllä mulla olisi aina, koska mulla meni jo itsellä hermot siihen, ja mun ei tarvinnut siirtää mitään. Niin kyllä mulla meni jo niinku tavallaan kuppi nurin siinä hommassa, että kun joutuu niinku toista juoksuttaa ympäri varikkoa, että kun missään on hyvä paikka, niin ei harmittanut yhtään voimasanaa. Se oli vaan, että joo, totta kai voin siirtää. Jaakko varmaan itsekin muistaa tämän episodin, kun sai pikkasen jumpata, harjoitella varikon pystyttämistä ja kasaamista. Ja yksin vielä olin, että. Joo, niin oli. Sulla oli Granvia siinä, vai oliko sulla peräti hias? Hias se oli vielä silloin, vanha hias. Joo. Oliko sininen? Hopeinen. Muistanko ihan väärin? Hopeinen hias. Juu, sen mä muistan, että yhden miehen show siinä ja vittu, joutuu kaveri juoksuttaa ympäri varikkoa. Just kun saa kamat kasaan, niin eikö hei, sun pitää siirtyä. Niin siitä on niinku jäänyt semmoinen, että miten jätkää ei voi niinku harmittaa. Eikö yhden yhtä voimasanaa tule? Näin se vaan menee. Ei sitä aina jaksa mun rehtiä mitään vittu, ihan yksilysti. Ne, kunhan on kiva. Vaikka ei olisikaan. Ihan mukavaa se oli, melkein. Mut vaikka sä ootkin hyvin, siis tavallaan hiljainen mies ja rauhallinen mies ja sä et hirveästi avaudu missään niinku tuolla Facebookissa, niin heitetään tähän tämä seuraava tiukka kysymys, niin Suomen driftingin nykytila. Voit kertoa ihan niin laajasti tai suppeasti kuin itse haluat, mun mielestä tietysti hyvin laajasti, niin missä tilanteessa tällä hetkellä sun mielestä ollaan ja miten me voitaisiin edistää tätä lajia? Millä me saataisiin lisää kuskeja höntsäpäiville? Millä me saataisiin lisää kuskeja
kilpailuihin ja niin kuin, millä me saataisiin niin kuin, tätä hommaa vähän niin kuin eteenpäin. Tämä on nyt muutaman vuoden pyörinyt tässä tota, vähän niin kuin ympyrää tämä homma. Joo, kyllä se näkee, että se on totta. En mä tiedä, mitä ihmiset enimmäkseen aristaa siinä, ehkä kilpailujärjestäjät. Kyllä tämä Kokkola taas osoitti sen, että on täällä niin kuin ihan kilpaa ja vikuskei ois tuloillaan. Ja sitten nämä oman järjestelmät päivätkin sen näyttää, että kyllä niitä kuskei on, että niitä on paljon. Niitä on tosi paljon sellaisia, ketkä ei näissä edes käy, että ne käy omalla porukalla ajelees ja se vaan no saada ne ajat sieltä liikkeelle no. Kokeilemaan tuollaiselle Drift Madness-päivälle, missä on sitä sakki alkaa olemaan nykypäivä jo ihan kiitettävissä määrin. Joo, nyt saat, tähän väliin saat muuten mainostaa, koska mä tiedän, mistä sä puhut, joo. Mutta niille, ketkä et tiedä, nyt saat mainostaa. No niin, eli sellainen homma. Seuraava ajohomma on syyskuun viimeinen viikonloppu, 29.–30. päivä. Lauantai, sunnuntai, Lapualla ajetaan ja sinne on autoja tulossa reilusti, kaiken tasoisia. Ihan sama millainen auto on, että sinne voi ihan kaikki tulla. Vakiopemarista lähtien, niin tervetuloa ja hinnat on halvat. Sanotaan, että 30 päivä suunnilleen karkeasti siitä luokkaa lähtee liikkeelle ja aamu 8, ilta 9 molempiin päivin saa ajaa. Ja tämä on huippuhomma, se Laporata on helvetin hieno ajaa, se sopii kaiken teho sille ja parasta on, että siellä saa ajaa pimeässäkin vielä illalla, että kannattaa laittaa ajovalot kuntoon, niin pääsee touke menkiin. Rengaskoneet löytyy ja sitä rataa. Kyllä. Rengaskoneen taas tulee veljekset on joka kerta raahannut paikalle näihin ja vaihtanutkin niitä kumeja ihan tajuttoman määrän. Iso kiitos niille, että se hoituu. Niin taas tulee veljekset on kyllä semmoinen kaveri, että mä haluaisin joskus nähdä ne jossain kisassa viivalla, koska ne on kovia. Mä diggaan niistä niiden tota autoista. Kyllä. Ne on hienoja. Monetko tuota niin Madnessit sä oot, Jaakko, järjestänyt? Onko tämä neljäs nyt? Neljäs vai viides Madness on tämä, ja sitä aikaisemmin Vehviläisen Mikon kanssa järjestettiin sellaisia kuin KPC Drift Sunday. Jokuset, ja ennen sitä on ollut mukana tuossa Drift Armin toiminnassa, niitäkin järjestämässä osittain tietenkin, miten nyt on omalta osalta onnistunut siinä, niin ollut mukana siinä. Kyllä. Ja sehän tässä on tavoite, että niin kuin saataisiin se ihmisille. Suomalaiset on sellaisia, ketkä pelkää. Ne pelkää sitä, että ne spinnaa siellä radalla ja paljon ihmisiä kattoo ja nauraa niille. Mutta ei se todellisuus ei ole se, vaan se on se, että siellä on kaiken tasasta. Ja siellä saa, se on sitä varten, että siellä oppii ajamaan. Siellä voit kysyä keltä vaan vinkkiä, mennä jonkun kyytiin katsomaan, että miten joku toinen ajaa. Ja saa siitä omaa kehitystä kaikin puolin. Niin, ja sinne, kun todennäköisesti kuitenkin on tulossa myös näitä Suomen huippukuskeja, Haanpäätä, Määttälää, ehkä jopa Rintasta, en yhtään en osaa sanoa, mutta se olisi kyllä siistiä, jos saataisiin oikein tuo Amerikan Jussikin sinne paikan päälle vähän näyttää, miten, tota, miten Nissania viedään. Sehän on varmaan aikainen muualla, niin sitä nyt ei ole voinutkaan oikein näkyä siellä. Niin, no se on ollut kato tuolla Rapakon toisella puolella isolla kirkolla veivaamassa. Näin. Mutta piru hieno juttu, Jaakko, että sä jaksat värvätä tällä. Tämä on oikeasti tosi hieno juttu. Joo, kyllä mulla suunnitteli jo, että ensi vuonna ottaisiin 3 päivät. Että ottaisiin heti keväästä ja sitten juhannuksena kunnon 3-päiväiset luisut ja sitten syksymällä vielä tällainen ajokauden päätös tavallaan. Vaikka Kaukonenhan sen hoitaa tuolla Botnialla Sjöplumin joukon kanssa. Joo. Joo. Kemoran finaalit ilmeisesti, vai onko tässä nyt vielä joku erillinen? Sen jälkeen pitäisi olla Botnialla yhdet. Joo, okei. Okay. Kyllä. Mutta kaikille aloitteleville en osaa artikuloida selkeästi. Kaikille aloitteleville ja vähän semmoisille ujoille sutipäille, ketkä pyörittelee siellä jossain omalla kylätiellään vaan, niin tervetuloa, ottakaa Jaakko Haukkaan yhteys, niin tulkaa ajaa pesämään, ottakaa renkaita mukaan ja tulkaa ajaa. Se on hieno meininki. Mä itse olin viime vuonna, tänä vuonna, en
ei, mulla ei ollut sellaista autoa, että olisi uskaltanut lähteä niin pitkälle sitten kuitenkaan, mutta viime vuonna olin, kun se ajettiin Lapualla, se oli Lapuan juhannusluisuttelu tai Midsummer Drift Madness, niin en ajanut, minä en aja, olin vain penkalla ja viihdyin silti aivan mainiosti ihan vaan katsojan roolissa, koska koko ajan oli joku ajamassa. Se oli hienon näköistä, kun siellä oli niitä tehomyllyjä ja sitten oli näitä kompaktibemareita sun muuta, mitkä vaan niinku, ne vaan niinku ihan säälimättä paisko menemään. Kyllä. Ja se on ihan niinku hieno. Kyllä, ihan ehdottomasti hienon näköistä. No, siihen on, se oli jo sellainen mielipide siitä, mutta kilpailuihin voidaan palata vielä. Joo, kerro. On. Ei siis, se, mä en tiedä ihan tarkalleen, että miten mä parantaisin. Mä parantaisin jotain arvostelukriteerejä ja tällaisia, mutta kyllä nämä niin kuin nykykilpailut ja kuskien taso on noussut tosi paljon niin kuin ihan muutamassa vuodessa Suomessakin. Et äkkiä Suomi jää jälkeen Virosta ja muista, minne me periaatteessa Suomesta on viety lajit sinne, opetettu säännöt ja kaikki muut, niin virolaiset on painanut niin kovaa ohi jo. Näin on. Että ainakin siis autojen määrässä ja kilpailujen määrässä. Ja kyllä, ja kova tasoisin kuskee on Virosi. On ihan älyttömän. Että se on vaan, se on täällä junnattiin, täällä tehtiin liian pitkään sitä, että radoista tehtiin liian vaikeita, että ihmiset ei saanut edes pisteitä, että pääsisi kaaviossa ajamaan. Siitä tehtiin niin, niin vaikeita, että se oli ihan typeriin radat sen puolesta. Mutta kyllähän sekin on toki kehittynyt, kun tavallaan samat kaverit on tehnyt niin kuin vuodesta toiseen niitä ratoja, niin kyllä niilläkin on se silmä kehittynyt siihen, että sä et voi työntää sillä 1000 heppasella autolla, tai sä et voi työntää sillä 300-400 heppasella autolla ihan samanlaista rataa kuin sillä 1000 heppasella mörkökoneella. Se ei vaan ole mahdollista. Joo, ehdottomasti, ja kyllä niin kuin tänä vuonna mun mielestä on ollut hyviä ratoja. Sen takia mä itsekin lähdin SM-ilmoittautumaan, mä kattelin, että siellä on sellaisia, mitkä munkin autolle sopisi tosi hyvin kilpailuun, ennakkoon tiesi jo, että noita olisi hienoa ajaa. Ja kun jotenkin mun luonteelle ei sovi se, että ajetaan jotain isoa mutkaa kaasupohjassa samalla kulmalla vielä läpi, niin ei se. Niin, kaattepeli on siitä varsin. Joo. Ja Formula D. Niin. Kyllä. Mutta siis tämän vuoden rarat, niin ei mulla ole itsellä ainakaan muuta kuin Kuopiossa, niin olen huomannut tehovajetta, mutta muut on kyllä istunut ihan ok. Ei, en ole manannut sitä, että onpas vähän tehoa, että pitäisi saada lisää. Joo, sellaiset ne on näyttäen kaikki, että ne on niin kuin lähes kaikilla autolla olisi hyvin ajettavia ja onkin, että ei jää siitä kiinni, että millainen auto ihmisellä on. Mutta nyt on tullut kumminkin Hasti, valitteli ainakin, että ei ole kiva ajaa näin hitailla radoilla, että on rakentanut ihan vääränlaisen, liian tehokkaan auton, että olisi hienompi päästä nopeammilla radoilla. No mun mielestä taas olisi hyvä olla. Olisi hyvä olla sekä niitä nopeita ratoja, millä oikeasti sä pääset lyömään sen nelosen, vitosen, kutosen pesään ja vaan niin kuin lappu lattia ja pääset vetämään. Ja sitten taas pitää olla niitä niin kuin tavallaan vähän hitaampia ja tosi teknisiä ratoja. Saa vähän semmoista niin kuin vaihtelua siihen. Joo, sekä et. Puolet. Niin se olisi ihan niin. Kuvio. Näinhän se on. Joo. Järjestäjistä. Itse on ainakin huomannut, että radalle kun on meno, mitä nyt on ajanut tässä joku sen vuoden niiden kilpailu, niin kyllä se on parempaa päin mennyt. On, ehdottomasti. Se on sulavoitunut siitä tosi paljon. Ei ole enää aikataulut ihan sellaisia viiveitä, kun on joskus ollut niissä. Ja joo. Muistan erään Kemoran juhannuskilpailun, jossa oli lähettäjänä, niin toista tuntia vaan seisoskeltiin lineupissa ilmeisesti jonkun kommunikaatiokatkoksen takia. Mutta siinä aavistuksen ehkä itsellänikin pinna rupesi kiristymään, mutta kyllä. Sitten loppuun kaiken selvittiin. Mulla on jo yksi sellainen, se on jo niin kuin voisi sanoa, että paskamuisto. Että silloinkin auto, niin satuin olemaan Muoniossa hommissa ja
sitten, että Botnieringilla on finaalit. No ei muuta kuin lähempä Hamina hakee auton, että lähden Botnieringille finaaleihin. Ja torstaina Haminaa sieltä 1000 kilsaa hiasella ja auto kärryy siitä ja perjantaina Botnieringille ja ei siinä sen ihmeempää ollut. Joskus sekin meni jotenkin tosi myöhään, että oli yöllä perillä siellä ja seuraavan päivän oli kisat. Sinne Botniallekin se 500 kilsaa matkaa tietenkin. Eli tässä vaiheessa on jo 1500 kilometriä alla. Siinä 1500 kilsaa alla ja sitten sinne kilpailuihin ja no tuntuu, että auto pelaa. Et ei ole sen ihmeempää, että auto pelaa ja eka lajittelu veto ja vetari poikki heti entrys kytkin potkulla ja sitä äkkiä kysymään, että saako vaihtaa, että varavetari on, että saako vaihtaa. Et no ei saa, että on niin kiire aikataulu, että ei tässä hio ottaa yhtään, että et saa viimeiseksi mennä. Ja täh. No ei siinä mitään ja pelit pakettiin ja kärrylle ja takas Haminaa. Ja sitten siitä niin seuraavana aamuna muonio, että siellä on viikonlopun aika 3 tonnia tauluun ja yksi katkettu vetari. Näin kaunisteltuna, sit siinä oli vielä muutakin mukavaa matkalla. Kerro nyt siitä kaikki, kun kerran aloitit. No ei, no ei, matkaseura oli mukavaa sellaista, että jakso valittaa 12 tuntia autossa. Se on aina mukavaa. 12 tuntia autossa ja kun vielä kehtaa, pystyy kyllä, vielä niin vinkumaan koko matkan. Kyllä, koko matka tuli. Että tosi mukavaa oli. Rupesko jo niin kuin sensei haukkaakin aavistus, että rupesko sinne pinna vähän kiristymään? Ei kai sellainen vielä tuosta noin pienellä. Jaakko, sä oot pelottava ihminen. Mä en oikeasti haavan nähdä. Mä en oikeasti nähdä. Se on varmaan, että joku sienipilvi vaan ilmestyy sun paikalle, kun siinä vaiheessa, kun sulla menee niin kuin tyhermot. Kun sä oot niin, sulla on niin lehmän hermot kaikkea kohtaan, että jumala, siinä vaiheessa kun pärähtää, niin mä haluan olla niin kuin 300 kilsansa tällaista eikäläisestä. Joo, se on silloin, kun täyttelet jotain viraston kuponkeja, niin silloin kyllä sulaa kiinni. eli sullakin on se heikko kohta. Joo, se on heikko, se on kunnon kryptoniitti. Ihan sama millainen kuponki on, jos on jokunen sivu ja koetat vastata näihin vittu, että mikä on mitäkin. Että saat jotain saatana eteenpäin, jonkun byrokratian ottaisiin. Silloin on pinna tiukka. Silloin on pinna tiukka. Eli haukalle ei minkäänlaisia lomakkeita. Joo, ei mitään, ei minkäänlaisia. Mitä rupeako silmäkulmassa nykimään, kun pyydetään täyttämään kuuluttajatietolomake? Ei vitsi, sekin on. Se on sillä esitäytetty sieltä netistä. Niin se joo. Mites sä oot, Jaakko, mieltä tuosta, kun on 2 kisajärjestäjää. No, jos ne saisi sovittua kaikki riitansa ja toimisi hyvin yhdessä, ja sitten sieltä potkastaa jokunen ukko vielä helvettiin, sitä on ihan ok. Niin, osaako yhtään sanoa, että mikä siellä voisi olla? Mitä siellä tapahtuu verhojen takana? Hei, vaikka mä hei mulkku olenkin, niin ei mua nyt kanta pois potkia. Ei, mä oon ihan tässä näin. Hei. Niin jo. Ei, siis se on. Siellä ei vaan jotkut henkilöt osaa toistenkaan toimii kunnolla, niin ei siitä mitään tule. Ne vaan jaksaa hahtaa toistensa kanssa riitaa ja keskenäänkin välillä. Niin. Mutta se on. Juteltiin tuossa Tuukan kanssa jo aiemmin, että mikä on FPDA ja radalle.comin ero niin kuin järjestäjissä? Onko sulla tietoa? Järjestäjissä? No en, musta tuntuu, että FPDA enemmän nojaa kaiken niin kuin virallisen puolen mukaan, että se mennään just niin kuin on kirjoitettu, ja radalle.comissa sitten taas on vähän pelisilmää hommissa. Joo, mutta siis tarkoitin sitä, että ketä siellä on niin kuin järjestämässä niitä kisoja niin kuin FPDAlla ja radalle.comissa. Että mun mielestä niissä ei ole edes kauheasti eroja sillä lailla. Siellä on samat kumminkin puikossa. Joo, ei siellä montaa ihmistä tarvitse olla, ketkä keittää sopan valmiiksi. Niin. Siellä on se muutama hassu nimeltä mainitsematon henkilö, ketkä saa kyllä ihmisten tunteita kiehumaan. Näinhän se on, mutta siis
ihmisiä molemmissa organisaatioissa on siis ihmiset on erilaisia, kaikki ei vaan tule kaikkien kanssa toimeen, mutta näin se on. Mä olin itsekin sitä mieltä, että joko pitäisi sopia nämä erimielisyydet, tai sitten tehdä niinkin raaka veto, että, ja tämä on siis vain minun henkilökohtainen, minä en edusta tällä hetkellä näissä puheissa yhtään mitään seuraa tai yhtään ketään järjestäjää. Tämä on nyt disclaimeri, että joko sovitaan nämä riidat, joista mulla ei ole oikeastaan enää tietoa, mitä ne riidat edes on, joo. Tai sitten ammutaan molemmat organisaatiot alas ja rakennetaan kokonaan uusi. Siinä on oikeastaan ne vaihtoehdot. Tai sitten voidaan edelleen leikkiä samalla hiekkalaatikolla täysin eri kulmissa ja potkia toista hiekkalinnat. Niin. Tämä on hieman kärjistettyä, mutta tämähän on viihdettä, niin pitää aina vähän kärjistää. Niin. Oliko Jaakolla vielä jotain hauskaa tarinaa tai anekdoottia aiheesta drifting? Ennen kuin siirrytään kuuntelijakysymyksiin, mitä on varmaan vino siellä. Niitä on kaksi. Itse asiassa minäpä tarkistan asian tässä vaiheessa, että montako niitä on. Kaksi niitä oli vielä hyvin pitkän aikaa. Mutta mulla on ainakin yksi kysymys. No niin. Onko sulla ihan oma kysymys? Ihan oma kysymys. Ihan oma kysymys, herra jästä sentään. Niin, otetaanko kuuntelijakysymykset? Antaa tulla kysymyksiä vaan. Jukka siitä päräyttää. Oma kysymyksensä aivan täältä valmiiksi nämä kommenteista. Jaakko, sulla oli, mä luin sitä Intialiestä, että sulla on siitä lähtenyt tämä homma. Se oli joku radalle.comin haastattelu kirjallisena, eikö? Se on ollut joskus sellaisessa. Voi olla, joo. Mä jossain ollut. Kereeni tuosta. Kummiskin. Mä oon tykännyt tuosta teidän tiimin nimestä kauheasti. Kerro nyt muillekin, mitä tuo Dory Wave tarkoittaa. Ei, se on ihan Dorifto, eli drifting ja sitten aalto. Se on niin kuin tällainen drifting-aalto tulisi. Supi-aalto. Kun nämä autot joskus toimisi, niin voisi ajaa peräkanaa silleen. Niin, että teillä on vielä vähän molemmilla sitä, että ne ei oikein kumpikaan. Kyllä, että Joona osaa hyvin nämä remppahommat. Että se on ammattimies siinä. Joo, sen verran mitä on itsekin seurannut, niin Joonalla ei ihan aina mene putkeen noin. Ei ole mennyt. Ei ole. Ihan on aina. Että sä oot sentään joskus päässyt välillä ihan ajamaankin asti. Ja Joona, mä muistan, se taisi olla juurikin siellä Lapuan Midsummer Drift Madnessissä. Niin, se kans niinku rykäsi siitä niinku lähtöön 20 metriä ja sitten kerättiin niinku lohkon palasia sieltä radalta sen jälkeen. Joo, niin taisi käydä. Ja se taisi olla vielä, että Joona laittoi aikaisempan päivän, että perilollaan, eka varikolla, ja me kun tultiin paikalle, niin sillä oli kans levällään siellä, että osat oli siinä asfaltilla, ja se ihmetteli kaikkiin nostajia. Joo, niin oli. Voi. Ja aina vaan jaksaa tulla uudestaan, on se kyllä ihmettouhu. Nyt sillä on kova usko, että nyt tehdään hyvä ja toimiva RB, nyt on tulos kunnon pata. No niin. Parasta. Mutta otetaan tuosta noin kuulija tai nämä kommenttikentästä kaikki kaksi kysymystä. Ville Piironen kysyy tästä, että montako keinuvipua menee poikki yhden kauden aikana? No ei niitä kyllä kauheasti mene. Nyt on se ensimmäinen vuosi ikinä 11 vuoden aikana. Nyt on katkenut tänä vuonna 2, ja ne katkesi silloin, kun se jako hyppäsi ja venttiilit löi mäntää, niin silloin pomppasi keinut pois paikalta ja 2 keinua katkesi. Ikinä ei ole aiemmin katkenut yhtään. Eli 11 vuoden aikana 2. Kyllä. Se on mun mielestä aika hyvin. Kuntella. Niin ja vielä kerralla, niin ei sitä niin. Kyllä. Okei, no siihen me saatiin sitten Piiroselle vastaus, että 11 vuotta ja 2 keinuvipua ennenkin kerralla. Ja sitten rakas itsekin SM-ajava, vai ajaako? Ajaa. Mika Keskikorpi kysyy, missä vaiheessa, nyt tulee tämä iso kysymys sulle, missä vaiheessa SR20 vaihtuu johonkin muuhun moottoriin? Kyllä se
todennäköisesti ehdoton ehkä, jos ei se nyt ala toimimaan niin kuin herra tahtoo, niin sitten se vaihtuu talvella. Kerrotko mihin? Onko salaisuus? Onko JZ vai, vai menetkö yleisen trendin mukana ja LS? Ei mennä ikinä LS:ään. Jaha. Se on niin kuin kauhin painajainen driftingissä, että tulee auto, joka on tylsää ajaa. Sen takia tässä on laitettu näin monta vuotta, että siinä on kabinistoimintaa, että ei täytyy ajaa samalla vaihteella koko ajan ja puhutaan sua, miten huvittelee. Niin. Mutta se on JZ, kaksi JZ on se, niin kuin, mihin vaihtuu, jos vaihtuu. Kyllä. No niin. Täällähän on sitten Henri Haanpää heti sen alle niin kommentoinut hashtag SR for life. Joo, se on totta. Eli nyt selkeä Haanpäältä tulee painetta, että ei saisi vaihtaa. Tämä paine, että tuomme pökkäästä Lapuan radalla, jos auto toimii. Niin, se on tämän. Se saa. Tuota, se on. Ajaa vielä SM Kemorasta tai tuota, niin radalle.comin jotakin. Pro 2 tai Pro-luokka? En aio. Enkä varmaan aja ensi vuonnakaan mitään. Todennäköisesti, jos ajaa jonkun kilpailun, niin se voi olla just joku Venetsia Drifting tai tällainen. Kyllä. Muuten, joku semmoinen kyläkisa. Näin nimenomaan just sellainen yleisen vuoksi. Käys vähän SR huuattaisi, jos se sattuu siellä olemaan. Niin muuten varmaan ensi vuosi menee Haanpään Henkan mukana spotterina ja mekaanikkona ja yleismiehenä siellä. No siinä on Haanpäällä ainakin sitten kova crew kasassa, että itse sensei Haukka on spotterina ja henkisenä valmentajana suitsemassa. Joo, Henkka on hyvä, että se osaa sen tyyli jo, että se on aina kaasun pohjassa. Niin... Joo, meikäläinenkin kyllä dikkaa tuosta Haanpään ajotyylistä. Ja se on niin kuin lepponen ja mukava ja huumorintajoinen kaveri, mutta sitten kun se pistää sen kypärän päälle, ei se ole enää mitään rotia siinä toiminnassa. Ei, se on jota eka tapaaminen Henkan kanssa oikeastaan radalla, kun oltiin, niin mä voin kertoa tällaisen hauskan tarinan, kun oltiin Japanissa 2010. Ja sitten oli sellainen ongelma, ostettiin S14A Nissan, eli Kouki Silvia, niin siinä oli sellainen ongelma, että paksiin tuli bensaa ja me oltiin Episun Nishillä, eli sellainen rata, missä on helvetin pitkä suora. Ja siitä saa aika kovat kyydit sinne entrymutkaan, missä ajettiin Formula D-kisakin. Mutta sitten siitä Henkka kyyiseen, Henkka sanoi, että hän ajaa rauhaksi, että hyppää kyytiin katsomaan, että mistä sitä bensaa tulee paksiin. Ja mä hyppäsin repsikkaan ja ihmettelin Henkka, kun tuli siihen suoralle, niin tuntui, kun mies vaan kiihyttää saatana ja ykkönen lähti rajoittimelle siitä, kakkonen rajoittimelle, kolmonen rajoittimelle, neloselle ja mä koitan vilkuilla takapenkille ja etupenkille ja joka suuntaan, että mihin helvettiin me ollaan menossa. Henkka sanoi, että hiljalle ja siinä oli varmaan joku 170-180 entryvauhti, kun painettiin mutkaan ja takapaksille nyrkin paksuiselle kaaressa bensaa vaan jostain tankin välistä. Ja... Siinä tuli mies tutuksi niin sanotusti, että kyllä tämä on luotettava kameri. Joo, hullu Haanpää, voi helvetti. Niin, kova jätkä. On, kyllä se on. Kyllä se on. Ja nyt kun se on saanut se autonsa toimimaan, niin ihan järkyttävää vetämistä. Auto toimii ja mies on motivoitunut, niin silloin kaikki kulki. Se on oikein. Eiköhän me ruveta sitten, mitäs Hautanen, niin Tiuku Vispa, ollaanko me tässä jo höpisty sillä niin kuin riittävän pitkään? Meillä on varmaan mennyt tässä jo reippaasti yli tunti. No, ihan hyvin, ollaan saatu aineesta aikaiseksi. Joo, joku jos saa kuunnella vielä. Niin. Näinhän se on jo. No otetaan tähän sitten mitä, ottakaa tosiaan, jos haluatte lähteä Japaniin, se oli muistaakseni joskus lokakuussa. Se on lokakuun lopussa lähes. Lokakuun lopussa. Ottakaa Facebookissa haltuun KBC Karage ja KBC JDM Tours 2018. Ottakaa haltuun Dori Wave, eli Dori Wave, eli Sutiaalto Facebook-sivu. Ottakaa yhteyttä Jack Hawkiin, a.k.a. Jaakko Haukkaan, jos haluatte tulla ajamaan Pesämäelle. Ei, Lapualle. Lapualle. Niinhän mä just sanoin, että Lapualle. Kyllä. Ja kaikki luisusta kiinnostuneet, ketkä ei ole vielä lähteä seuraamaan, niin käykää, laittakaa seurauspyyntö sellaiseen ryhmään kuin Harraste Drifting Kuskit. Kyllä. Kaikki mainostaa tapahtumia ja
sieltä löytyy hyvin yleistä infoa ja voi kysellä tyhmiä, jos sellaisia on, tai ihan fiksuakin. Joo. Ottakaa myös haltuun Maksimi Liirinki Facebook-sivu ja YouTube-kanava, koska nämä kaikki julkaistaan. Niissä. Ensisijaisesti YouTubessa sieltä jaetaan sitten Facebookiin, mutta saa ottaa myös seurantaa Instagramissa @pretoriaani, sinne mä päivittelen milloin mitäkin, höpö höpö. Haltanen ei halunnut mainostaa, niin ei kerrota siitä mitään, ottakaa Jaakko, ottakaa Jaakon tiimi, tai korjaan Jaakon ja Joonaksen tiimit seurantaa mm-hmm. Facebookissa, ja oliko Instagramissakin vielä jotain? Instagramissa oma tili on sellainen kuin jahaukka. Eli @jahaukka. Kyllä. Ottakaa haltuun. Tässä oli tämänkertainen ja ihka ensimmäinen Maksimi Liirinki Drifting Podcast. Pistäkää kommenttia, palautetta, kehitysehdotuksia kommentteihin ja nähdään seuraavalla kerralla. Nähdään. Näin on, hei, nähdään. Hei. Moro. Kiitos. Ja kiitos.